nyt se alkaa. Noniin. Hiljainen. Pelatkaa nytte. Auta silleen. Näytääkö sut, koska sä oot meidän kanavalla. Näytä itse. No niin, morjes ja... Älä nyt. Hei, no niin, morjes kaikki, ketkä siellä katselee. Me ollaan nyt tekemässä näitä hyppien kanssa tässä video, joten... Eikö sä aleta pelaamaan? Eikö? Joo, aletaan pelaamaan. Jos esiteltäis vaikka. Joo, tässä on tää meidän kaveri, kuka on nyt meidän vierailulla kanavalla. Joo. Niin. Ihan toiselta kanavalta. Niin, ja nyt aloitetaan pelaamaan. Joo, tästä lähtee sitten meidän peli. Hei, kaput. Mä oon kaput, eikä tää. Mä oon meidän kaput. No niin. Älykkäätkö se peli? Ei mä löydäkään juuri aivan. Tuksista, väärä merkki. Nyt alkaa peli. Koivujen välistä ei saattaa. Ei. Eikö mennyt maaliin? Ei se kai mene. Joo, ja Eeli otti sitten ton pallon. Kato, Tiitos ottaa se pallo. No, sinne meni kuusen alle. Sinne se menee. Sinne se menee tielle. Tai se on tossa nurmikolla. Se joutuu naista pitää yllätystä. No voi vitsi. Sitten näette. Niin, mut mähän ei joudu. Eli! Elä nyt päältä! Ei sinne! Ei hiivatti. Sinne meni pujuista. Ei ihan mennyt. Voi vitsi. Kattokaa, se ei oo siellä maalissa. Voi vitsi. No siellähän Eikko käy hakemassa. Siellähän on noutaja. Siellähän on noutaja. En mä oo mikään maali. Älä nyt häiritse mun kuvaamista, kun mä kuvaan, että saako Tiitos maali, saako Tiitos sen vitsi maalin. Voi vitsi. Nyt tippa. Ei, se meni ohi. Se ei ole siellä maalissa. Mitä sä teet? Älä nyt. No niin, nyt Tiitos ottaa pallon haltuunsa. Ja sieltä... Meneekö maaliin? Ei mene, siellä se menee ja eikö se ole toska. Ei tästä tuu mitään. Ei tästä tuu mitään. Nolla. Yes. Ja nähdään sitten se Makki kävi hakemassa palloja. Nyt alkaa tässä. Nyt alkaa. Mitä? Ai jaa. Tässähän meni... Tää pitää voittaa! Miksi? Viidestä poikki. 5 poikki. Tässähän menee. Valmis. Sitten. Oota, mulla on... Joo, kyllä. Mitä te siellä kuiskaatte? Joo. Ainakin yksi. Ootko valmis? Joo, ainakin yksi valmis. Joo, valmis. Valmis. Joo, valmis. Aika hyvin yritin. Yksi maali meille. Ei nyt! Ja siellä Einari ottaa maaliin haltuun. Meneekö se
Ja sinne se meni maaliin! Yes! Sinne se vaan meni maaliin! Oi! Kato siellä, se menee maalissa on, maalissa. Siis tajutteko? Siis tämä puulankku ja tämä puulankku. Ja näiden välissä on maali. Ei, vetä! Oi, ei ihan! Oi! Hidastelevaa tarpeeksi. Ei oo. Jos hidastelee tarpeeksi. Harjoituspeli. Ja sinne se menee! Siellä se on maalissa. Tää on harjoituspeli. Niin on. Seuraavaksi tehdään oikea peli. Tää on ollut. Kiitos täysin. Ja tää on muutenkin harjoituspeli, että sitten kun meillä alkaa tästä, kun yksi joukkue on saanut 5 maalia, niin sitten me mennään sisälle ja sitten meillä on oikea peli ja silloin meille tulee challenge, että joo, mä jatkan tämän harjoituksen kuvaamista. Niin joo, nähdään sit siinä challengeissa. Tai mä en tiedä, näkyykö mun naama siinä, mutta katsotaan. Eikö täällä? Mä vaikin täältä oikein. Mistä mä painan? Painaks mä OK? Joo. Okei. Oikein peli alkaa! Joo. Pysy mukana. Joo, mä pysyn mukana. No niin. Pikku eli väärällä puolella. Onks sitten... Eli minä ja Einari ja Ilmari ja Eeva. Joo. Mä heitän. Maahan tälleen pomppasin. Minä Sinne menee karkeat. Ai. Niin on korkea. En mä saa aloittaa. Ei minä. Ei oo mennyt. Ei mennyt maaliin. Niin, mutta tässä on se tyyppi. Se kun me häviää, niin saa laittaa sitä enemmän. Mut se kun me voittaa, niin se saa maistaa sitä vähemmän. Ei kun joutuu maistaa. Niin, ai jos kumpi, Se jompikumpi. joutuu maistaa vähemmän se kumpi häviää. Mistä maali? Jogurttia päälle. Niin se kumpi on voittanut. Niin tuu. Mulla tää vähän joukkalaisille asiaa. No niin. Oota! Mikä jatkuu? Peliseistä. Mikä nyt on? Mikä ongelma? Tai onko ongelma? Enkä ongelma? Parempia paikkoja. Ja. Ja siellä sovittiin, että ne alkoivat voittaa, että tämä toinen joukkue... Se olisi ollut! Ei! Kyllä me voitetaan tästä. Ja siinähän ne sopivat, että he voittavat, että toinen joukkue saa maistaa jotain ihme tulista juttua, mikä on myös makeeta, mutta aika. Se loppumaku on ehkä aika semmoista tosi tulista. Ja sitten siihen päälle laitetaan tietysti jogurttia. Tää on mikä se nimi on? Jupiter Logitech. Ei ole vielä YouTube-kanavaa perustettu. Ai jaa. Se on tulossa. Se Toi herra ja toi. YouTube-kanava on meillä kohta tulossa, mutta me tehdään nyt video. Ainakin tuon
aika useasti. Joo, se on mun piirtä NHL. NHL! Oi! Kali! Ai Janno Vando! Ai! Sakina Levo! Ai ja Fameli Hänä! Oi mit! Ei ihan! Oi Veijo! Ei! Se ei mennyt ihan! Oi estas! Se oli oikeesti lähellä. Voi sanoa, että... Ei! Ei mennyt! Ei se sinne... Mitä? Älä huuta. Näyttää vähän viimeisteli. Viimeisteli aina on. Vikas. Noniin, tekeekö maali? Ei! Oi vitsi. Niin. Ei! Mit? Lakkeraa! Jaa, sinnehän se menee sit. Oi vitsi. Nyt on kyllä akku lopussa. En oo vielä, mä olin yritin tietoa näyttää voimassa. Ei, mikä laukkaisu! Mut ei mennyt maaliin. Ei mennyt maaliin. Niin! Ai, no, mukava. Hän on lähestymällä jäällä. Oh, tekeekö Tiitos maalin? Ei! Oi! Tekeekö? Ei! Ai, mikä toi oli? Mä voin sanoa, että joku heitti mailla ja kaatui. Siis Mokke kaatui ja sitten pelaaja. Ja pelaaja heitti. Miksi? Onko se niin hauska? Siis Mokke kaatui ensin. Ja sitten pelaaja kaatui. Ja sitten se heitti mailansa ja... Kauhea viimeistely. Joo, kauhean. Ja yritti sit kädellä tehdä sen... no... Tappasta se pala maaliin, mutta ei onnistunut. Vaikka normaalisti sählyssä ei saa koskea käsin. Siis pelaaja ei saa koskea käsin sählyssä. No niin, peli jatkuu. Ai, mulla tulee katkuuset housuun. Jes, kiitos. Mitä? Ei. Me joudutaan lopettaa tää video. Virta pois. Ei! Ja käyn se loppuja.